sanomatta vielä, että jos ei ole käteistä, niin voi uhlata myös korkilla, että voi tulla kirjan muistoon. Joo. Ja muinakin aikana voi toki kirjan muistoon. Kiitos Jumalalle, että voima taivaallinen vaikuttaa täällä tänä iltana, niin kuin on vaikuttanut koko tämän päivän ajan ja niin kuin on vaikuttanut jo eilisen illan aikana. Me ollaan saatu kokea valtavan Jumalan läsnäoloa ja sitä, miten Jumala varustaa kansansa näihin lopun ajan asioihin. Ja musta oli ihana toi Tuijan äskeinen todistus tuossa, että mistä me saadaan antaa vastaiskuja viholliselle. Et silloin, jos vihollinen yrittää meitä lannistaa ja yrittää käydä meidän kimppuun ja yrittää mitätöidä ja sanoa, että ei tästä mitään tule, älä yritäkään, niin me saadaan tehdä vastaiskuja ja tehdä oikein erityisesti nousta tekemään just sitä, mitä vihollinen sanoo, että älä ihmeessä tee, ei sinusta ole kuitenkaan. Ja mulla on tänä iltana
aihe. Mä oon sitä kysellyt Jumalalta ja yrittänyt etsiä jotakin muuta aihetta, mutta en ole päässyt ohi sen, mitä puhuin Kolarissa tuossa tammikuun konferenssissa. Mutta nyt Jumala on avannut siihen vähän uusia alueita ja uutta näkökulmaa. Eli mä puhuin siellä Jeremiasta ja siitä, kun Jumala kysyy häneltä, että mitä sinä näet, Jeremia? Mitä sinä näet? Jumala haluaa meidän näkökyvyn vangita itsellensä. Jumala haluaa, että me näemme niin kuin hän näkee, että me emme näe niin kuin vihollinen haluaa meidän näkevän, emmekä me näe niin kuin omista lähtökohdistamme katsoen asioita, inhimillisestä lähtökohdasta katsottuna niitä asioita, vaan Jumala haluaa nostaa meidän näkökyvyn, että me nähdään niin kuin hän näkee. Niin kuin hän haluaa meidän näkevän asiat, ja silloin kun me nähdään hänen näkökulmastansa asiat, ja hän avaa meidän näkökyvyn katsomaan siltä kantilta asioita, silloin hän myöskin avaa meille ovet niin, että me voidaan valloittaa ne alueet, joita hän meidän silmien eteen avaa. Ja Jumala haluaa, että me tänä aikana valloitetaan saalista saatanalta. Hallelujaa! Jumala haluaa, että me tänä lopun aikana, kun koko maailma julistaa päinvastaista tuhoa, kaikkea tämmöistä näin, me julistetaan elämää. Me julistetaan Jumalan voittoa. Me julistetaan sitä, kun maailma sanoi, että ei teistä ole mihinkään. Me julistetaan sitä, että kaikki me voidaan hänessä, joka meitä vahvistaa. Ja kaikki me voidaan hänessä, joka meitä vahvistaa. Ja mä uskon, että Jumala haluaa varustaa meitä tähän näkökulmaan katsomiseen. Ja mä lähden sieltä Jeremian ensimmäisestä luvusta. Tuo sanan paikka, minkä mä äsken sanoin, että mitä sinä näet, Jeremia, se on Jeremia ensimmäisen luvun jakeessa 11 sanotaan, minulle tuli tämä Herran sana, mitä sinä näet, Jeremia, ja niin edelleen. En jatka vielä enempää siitä. Mutta Jumala kysyy häneltä, mitä sinä näet, Jeremia. Ja sitä ennen, täällä oli Jeremian kohdalla, kerrotaan tässä luvun alussa jo Jeremiasta joitakin asioita hänen elämästänsä. Jeremian Hilkian pojan sanat, tämä oli Anatotissa Benjaminin maassa asuvia pappeja. Hänelle tuli Herran sana Juudan kuninkaan Joosian Aamonin pojan päivinä tämän 13. hallitusvuotena ja tuli vielä Juudan kuninkaan Joojakimin Joosian pojan päivinä ja aina Juudan kuninkaan Sitkian, eli pitkän aikaa Herran sana tuli hänelle. Ja Jeremiasta tuli semmoinen profeetta, joka sai Jumalalta painavaa sanottavaa kansalle. Jopa niin painavaa, että se vei hänet kaivoon ja monenlaisiin vaikeisiin tilanteisiin, kun kansa ei ottanut sitä vastaan. Mutta Jumala valmisti Jeremiaa tähän vaikeaan tehtävään. Ja mä uskon, että tänä aikana Jumala valmistaa meitäkin siihen, että me voidaan toteuttaa hänen tahtoansa ja suunnitelmansa, vaikka koko maailma olisi meitä vastaan. Halleluja. Minulle tuli tämä Herran sana, jakeessa 4 sanotaan, hypään nyt sen yli siitä ja hypätään jakeeseen 6, jossa sanotaan, että minä sanoin, että Jumala puhuu ensiksi Jeremialle, mutta mä en vielä lue sitä, mitä Jumala puhuu, mutta mä sanon sen, mitä Jeremia sanoi. Voi Herra, Herra, katso, en minä kykene puhumaan. En minä kykene, sillä minä olen nuori. Jeremia näki sen oman mahdottomuutensa. Jeremia näki sen, että ei hänestä ole. Hän on nuori,
ei hän kykene puhumaan. Kuinka monta kertaa me tunnustetaan tämmöisiä asioita myöskin, jos Jumala sanoo meille, että teet tällä tavalla, mene ja teet tällä tavalla. Me sanotaan, ei Herra, ei minusta ole. En mä kykene. Jeremialla oli syynä se, että hän oli nuori. Meillä voi olla joku muu syy. Meillä voi olla syynä, että mä oon niin vanha. Tai mä oon niin kykenemätön. Tai mä oon vaan tämmönen. Ja Jeremiasta sanottiin tässä edellisessä jakeessa, jakeessa 5, että eli tämä oli Jeremian näkökulma niin kuin omasta itsestänsä. Hän näki itsensä tällä tavalla. Ja sen perusteella hän niin kuin arvioi myöskin sitä, miten hänen pitää vastata Jumalan kutsuun, mitä sinä näet, Jeremia. Mutta jakeessa 5 sanotaan, että tai jakeessa 4 sanotaan ensiksi, että minulle tuli tämä Herran sana. Jumala sanoo tällä tavalla. Jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Ajattele, Jumala sanoo sulle kanssa. Jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Jumala näki meidät jo siellä äidin kohdussa, tai jo ennen sitä, kun me oltiin siellä äidin kohdussa. Jumala näki, minkälaisen luomuksen hän haluaa meistä tehdä, sinusta tai. Hän näki jo sen, mitä ei vielä ollut olemassakaan, niin Jumalan silmissä se oli jo. Jumalan suunnitelmassa ja Jumalan ajatuksessa sinä olit jo silloin. Hän näki meidät jo silloin. Musta se oli jotenkin aivan valtava asia. Ja hän näki meidät just semmosena, mikä me oltiin Jumalan ajatuksena. Ennen kuin mitään vahingoittumista meidän elämässä oli päässyt tapahtumaan. Minkäännäköistä hylkäämistä tai minkäännäköistä haavoittumista, tai minkäännäköistä tottelemattomuutta, tai minkäännäköistä väärää tekoa oli tapahtunut meidän elämässä. Hän näki meidät semmosena, voi että minun siunaa tämä ihan hirveästi, että Jumala näki meidät semmosena, mikä oli hänen unelma, mikä oli hänen unelma meistä jokaisesta, minusta ja sinusta. Hän näki meidät semmosena, ja semmosena hän haluaa nähdä meidät tänäänkin. Koska se on se hänen näkökulma meihin, ja se on se hänen näkökulma sinuun. Ja sen tähden hän halajaa, että sinussa tulee esille se, mitä hän on sinuun asettanut, ja mitä hän on sinuun tarkoittanut. Ja se ei ole mitään ihan pikkusta. Voi että, ja me ollaan jokainen Jumalan unelma. Ja Jumala, ja sitten niin tässä sanottiin sitten vielä tässä jakeessa, että tässä oli, että jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Ja ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin. Eli erotin itseäni varten. Minä asetin, niin ja sitten sanotaan vielä, että minä asetin sinut kansojen profeetaksi. Ei muuten mikään ihan pikkunen tehtävä ollut pojalle, joka sanoi sitten, että en minä kykene puhumaan. Se oli Jeremian näkökyky asiaan. Jumalan näkökyky oli se, että minä asetan sinut. Ja Jumalalla oli suunnitelma Jeremialle. Hän oli erottanut ihan tiettyä tarkoitusta varten. Ja Jumala on sinuun asettanut kanssa kaikki ne kyvyt ja lahjat ja ne, mitä sinä tulet tarvitsemaan siinä tehtävässä, johon hän sinut asettaa. Ja mä uskon, että tänä aikana Jumala ihan niin kuin uudistaa monien kutsuja. Jos on jäänyt toteutumatta se hänen kutsunsa silloin, kun hän on sen meille esittänyt, niin Jumala tänä aikana uudistaa kutsunsa. Että hän niin kuin nostaa sieltä, hän ei anna meidän olla rauhassa sen kanssa, sen pienen kanssa, mitä me ollaan niin kuin
omistettu ja itse nähty omissa mahdollisuuksissamme. Jumala ei anna meidän olla rauhassa. Hän ei ole tyytyväinen siihen meidän mittaan näissä asioissa. Hän on tyytyväinen vaan siihen omaan mittaansa. Amen. Jumala haluaa nostaa meidät ihan uuteen asemaan, ihan uudelle tasolle. Jumala ei halua, että me katsotaan itseämme ja omia mahdollisuuksiamme, mutta hän ei myöskään halua, että me katsellaan sitä, mitä vihollinen sanoo. Me voidaan nähdä asiat siltä kantilta, mitä vihollinen haluaa meidän tänä aikana näkevän. Ei kannata sitä enää, ei me voida mitään. Erilaiset valheet, mitä vihollinen syöttää tänä päivänä joka tuutista. Mutta Jumala ei halua, että me katsellaan niitä, vaan totuus tekee meidät vapaaksi. Jumalan totuus tekee meidät vapaaksi. Että nostetaan katseemme häneen, siihen. Hän istuu valtaistuimella. Hän on se, joka istuu valtaistuimella. Ei istu vihollinen valtaistuimella, vaan istuu, vihollinen on asetettu Jeesuksen jalkojen astinlaudan alle. Hallelujaa. Ja siitä lähtökohdasta me saadaan lähteä liikkeelle ja niin kuin siihen, että ketä me kuunnellaan ja mitä me katsotaan. Halleluja. Ja Jeesus rakastaa meitä. Jeesus näkee meidän kaiken, mitä meissä on. Ja hän näkee meidät. Hän sanoo meille tänäkin iltana täällä, että miksi sinä... Miten se menee siellä korkeassa veisussa tai laulujen laulussa, että kyyhkyseni, rakkaani, miksi sinä piileskelet siellä kallion koloissa, vuoren pengermillä? Anna minun nähdä sinun kasvosi, anna minun kuulla sinun äänesi, sillä suloiset ovat sinun kasvosi ja ihana on sinun äänesi. Tällä tavalla Jeesus näkee morsiamensa, rakkaansa, ihanan. Hän näkee meidät tämmöisenä ja hän haluaa nähdä, jotenkin tämä on vaan mulle, että hän haluaa nähdä sen oman luomistyönsä tuloksen sinusta. Anna sen tulla esille sinussa. Älä pidättele. Jeesuksen nimessä me oikein vastustamme tänä iltana kaikkia vihollisen valtoja ja voimia. Kaikkea sitä, mikä sanoo, ettei sinusta ole. Kaikkea, millä vihollinen sun mieltä kiusaa, sun mieleesi puhuu asioita. Ei ole totta, mitä vihollinen sanoo. Uskotaan siihen, mitä Jeesus sanoo. Jeesus puhuu totuutta aina. Joo. Mä melkein innostuin. Onko ihanaa, että me saadaan innostua Jeesuksen asioista, Jumalan valtakunnan asioista. Halleluja, Jumala haluaa nostaa meidät lannistumisesta innostumiseen. Siinä olisikin hyvä aihe. Mutta sitten vielä tämä, tosiaan mitä tässä sanottiin, että minä jo ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin, minä asetin sinut kansojen profeetaksi. Ei mikään pieni tehtävä. Ja mä uskon, että Jumala haluaa tänä aikana avartaa meidän näkökykyä. Ihan niin kuin Jaabes sanoi siellä ensimmäisessä aikakirjassa, jossa kerrotaan muutamalla jakeella henkilöstä nimeltä Jaabes, josta ei sen koommin sitten ilmeisesti Raamatussa puhuta mitään, mutta muutama asia hänestä sanottiin siellä ja ensimmäinen aikakirja luku 4 ja no mä nyt luen nämä jakeet 9 ja 10. Mutta Jaabes oli suuremmassa arvossa pidetty kuin hänen veljensä ja hänen äitinsä oli antanut hänelle nimen Jaabes sanoen, olen synnyttänyt hänet kipuja kärsien. Ei mikään kiva nimi. Muistutti aina siitä, että äiti
synnytti kipuja, äiti kärsi kipuja, kun synnytti minut. Voisi olla vähän lannistavaa. Mutta Jaabes ei jäänyt siihen. Vaan sanotaan, että ja Jaabes huusi Israelin Jumalaa sanoen, jospa sinä siunaisit minua ja laajentaisit minun alueeni, jospa sinun kätesi olisi minun kanssani, ja sinä varjelisit pahasta niin, että minä pääsisin kipuja kärsimästä. Ja Jumala antoi hänen pyyntönsä toteutua. Meidän Raamatussa sanotaan ilmeisesti aika paljon laimeammin tämä jae kuin mitä se alkutekstissä on. Tämä, jospa sinä surmaisit, ei kun siunaisit minua. Jospa sinä siunaisit minua ja laajentaisit minun alueeni. Jospa sinun kätesi olisi minun kanssani ja sinä varjelisit pahasta niin, että minä pääsisin kipuja kärsimästä. Kun olen kuullut sen, että alkutekstin mukaan tämä on, että Jaabes oikein huutaa, laajenna minun vaikutusalueeni, minä en voi olla, minä en voi elää, minä en ala mitään, jos et sinä laajenna minun vaikutusaluettani. Ja ainakin 5 huutomerkillä sanottuna, en voi olla, jollet siunaa minua. Jaabes oli tosissaan, hänellä oli tarve. Mä en pysty olemaan tässä ahtaudessa. Ja niin kuin tämän tämmöisen, mä ajattelin, koska Israel tai juutalaisessa ajattelussahan sillä nimellä on myöskin merkitys. Se merkitsee semmoista niin kuin, sisältöä sen ihmisen elämään. Jaabes ei halunnut olla se kipu, vaan hän halusi tulla sen alta pois. Koska se Jaabes nimi, se täällä sanotaan, että nimi muistuttaa hebraalaista sanaa, joka tarkoittaa kipu. Joo, mä en saanut selvää siitä. Joo. Jaabes ei tyytynyt siihen olemaan se kipu. Hän muistuttaisi. Tai se olisi semmoinen niin kuin muistutus hänen elämässänsä. Vaan hän huusi Jumalan puoleen, että minä en voi olla, ellet sä laajenna mun aluetta. Mä en voi olla, jos et sä päästä mua tämän alta pois, jollet sä siunaa minua. Ja Raamatussa sanotaan, ja Jumala antoi hänen pyyntönsä toteutua. Mekin saadaan oikein vedota siihen Jumalaan ja hänen mahdollisuuksiinsa. Mä muistan aikoinaan, kun mä olin omassa parantumisprosessissani, missä Jumala nosti minun semmoista lannistumisesta ja itteni vähän mitätöimisestä ja semmoisesta, niin Jumala sanoi mulle, että jos näet yhtään mitään hyvää itsessäsi, pidä kiinni siitä. Niin kuin aarteesta ja täytä sillä sydäntäsi. Voi että kun ihana, voi Herra, sä sanoit mulle tällä tavalla. Voi että kun tämähän onkin, hei, minustahan onkin johonkin. Ja Jumala alkoi vaan niin kuin rohkaista tälleen näin ja nostaa. Ja sitten Jumala oikein opetti niin kuin sitä, että me saadaan nähdä itsemme sillä tavalla niin kuin hän näkee. Ja Jumala alkoi oikein niin kuin opettaa kaikkia tämmöisiä sananpaikkoja, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kaikki minä voin hänessä. En itsessäni, mutta että Jumala on vastaus kaikkiin minun kysymyksiini. Jumala on vastaus. Ja mä paljon kuuntelen semmoisia ihmisiä, joko puhelimissa tai keskusteluissa, jotka on lannistuneet ja niin kuin kaikkensa menet, ei minusta ole eikä minusta koskaan mitään tulekaan. Mutta Jumala haluaa, että me annetaan vastaiskuja näille vihollisen hyökkäyksille. Ja niin kuin oli tässä Jeremian kohdassa, että Jeremia, joka sanoo, että en minä kykene puhumaan, hänelle sanotaan, minä asetan sinut kansojen profeetaksi, tai minä asetin sinut. Hänet oli jo asetettu.
ei vaan, että hänet asetetaan, vaan Jeremialle sanotaan, että jo silloin minä asetin sinut kansojen profetaksi. Jumalalla on suunnitelma sunkin kohdallesi. Ja se on jo asetettu sinua varten. Että se ei ole, että no jos se Jumala nyt sitten suostuu johonkin. Vaan hän on jo tehnyt sen. Se on jo olemassa. Ja meidän tehtävä on astua vaan siihen ja vetää se alas. Ja sitten vielä tässä sanotaan jakeessa 7, että niin Herra sanoi minulle, älä sano, minä olen nuori. Älä sano, älä toista niitä sanoja, älä tunnusta niitä sanoja. Koska sillä on myöskin voima ja vaikutus meidän elämään, mitä me tunnustetaan. Tunnustetaanko me omaa mitättömyyttämme vai tunnustetaanko me Jumalan voimaa? Halleluja, Jumalan mahdollisuuksia. Ja sitten vaan mene, kun ne ikinä minä sinut lähetän. Mene. Kun Jumala lähettää, niin kuin tässä oli, että Jumala oli jo pyhittänyt hänet, erottanut. Kun Jumala lähettää meidät, hän varustaa meidät kaikella, mitä me tarvitaan. Aamen. Ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää heitä, sillä minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut, sanoo Herra. Ja sitten, ja Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani. Tiedätte, täälläkin on Jumala koskettanut monien suuta. Jumala antaa sanoja sinne suuhun. Jeremian ei tarvinnut puhua omiansa. Jumala kosketti hänen suut ja Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani. Ja Herra sanoi minulle, katso, minä panen sanani sinun suuhusi. Kun Jumala koskettaa meidän suuta, jotakin tapahtuu. Jumala puhdistaa meidän huulet, mutta Jumala myöskin pukee meidän huulet. Jumala antaa sinne meidän huuliin ihan uuden sanoman. Ja minusta tämä on niin koskettava, että Herra ojensi kätensä ja kosketti palvelijansa suuta, kosketti Jeremian suuta henkilökohtaisesti. Kun Jumala koskettaa meitä, aina tapahtuu jotakin. Tämmöistä valtavaa, että Jumala voi koskettaa meidän suuta, antaa sinne oikeita sanoja, häneltä tulevia sanoja, ei meidän mielipiteitä, vaan Jumalan sanoja. Ja Jumalan sanoissa on aina voima. Jumalan sanoissa on aina voitelu. Kun mä luin tätä sanan paikkaa, niin mun tuli mieleen, että kenenkäs muun huulia Jumala kosketti. Ja ohjauduin Jesajaan, jossa puhuttiin myöskin, että Jumala kosketti serafi. Silloin lensi minun luokseni yksi serafeista kädessään hehkuva kivi, jonka hän oli pihdeellä ottanut alttarilta, ja kosketti sillä minun suutani sanoen, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi, niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovitettu. Jumala koskettaa meidänkin huulia ja sillä, että meidän synti on sovitettu. Mä jäin miettimään tätä, että mikä se oli se Jesajan velka sitten, tai se hänen synti, joka tuli sovitetuksi. Mä muistan, että onko se ollut Sirkku vai joku muu, joka on joskus puhunut tästä, mutta kuitenkin se on koskettanut minua. Ja haluan sen jakaa sen, mikä siinä minua kosketti. Kun
mä niin kuin kyselin, että mitä se sitten se Jesaja, tässä sanotaan, että minä sanoin, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan, Herran Sebaotin. Tälleen sanoo Jesaja. Ja alkutekstin mukaan, tai se on tuommoisen latinalaisen vulgaattakäännöksen mukaan, tämä sana hukun. Niin minä sanoin, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet. Tämän latinalaisen käännöksen mukaan tämä hukun tarkoittaakin jotakin ihan muuta. Tai vähän erilaista, varmaan se tarkoittaa tätäkin, mutta myöskin se tarkoittaa, että minä vaikenin. Minä olen ollut vaiti, kun olisi pitänyt puhua. Ollaanko me oltu joskus vaiti, kun olisi pitänyt puhua? Ajateltu, että ei se ole niin tärkeää, ei se ole niin tärkeää, mitä mulla olisi sanottavaa. Ja ollaan jätetty puhumatta. Ollaan jätetty tuomatta sanoma jollekin, tai ollaan jätetty varoittamatta jotakin ihmistä. Tai ollaan laiminlyöty joku tehtävä. Nyt on aika, jolloin Jumala nostaa nämä vaietut asiat pintaan. Ja Jumala haluaa, että me tehdään parannusta siitä. Ihan niin kuin tämä Jesaja teki tässä parannusta siitä. Minulla on, voi minua, minulla on saastaiset huulet ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Oliko Jesaja jättänyt sanomatta kuningas Ussialle jotakin, mitä hänen olisi pitänyt sanoa? Koska tämä tapahtui kuningas Ussian kuolin vuotena. Ja kuningas Ussia, hänestä annetaan hyvä todistus, että hän oli hyvä kuningas, mutta hän ei tehnyt täyttä totta. Semmoiset epäjumalan palvelusjutut ei hävinneet sieltä kukkuloilta. Epäjumalan ne semmoiset, jotkut ei hävinnyt sieltä. Epäjumalan paikat ei hävinneet kukkuloita. Hän ei tehnyt täyttä totta. Ja oliko niin, että Jesaja ei varoittanut häntä, vaikka olisi pitänyt. Hän jätti tekemättä sen. Ja silloin kun ja sen teon, sen seurauksena, että Ussia jätti ne uhrikukkulat sinne, niin sen seurauksena Jumala löi häntä pitalilla, jota hän sairasti elämänsä loppuun asti. Ja oliko se, joka herätti Jesajan tässä nyt, silloin kuningas Ussian kuolinvuotena, voi, mulla on saastaiset huulet. Mä en ole tehnyt sitä, mitä mun olisi pitänyt tehdä. Koska ei tämä ollut Jesajan kohdalla se alkuperäinen kutsu. Jesajahan oli ollut jo profeettana tätä ennenkin. Mutta Jumala kutsui häntä syvempään antautumiseen. Ja sen jälkeen Jumala sanoi hänelle, että niin hän sanoi, mene ja sano tälle kansalle, kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, näkemällä nähkää, älkääkä käsittäkö. Paaduta tämän kansan sydän, koveta sen korvat, sokaise sen silmät, ettei se näkisi silmillään ja kuulisi korvillaan, ei ymmärtäisi sydämellään eikä kääntyisi ja parannetuksi tulisi. Rankkaa sanaa, mitä Jumala antoi Jesajalle julistettavaksi, ihan niin kuin oli antoi myöskin Jeremialle julistettavaksi. Mutta Jesaja julisti sen muuttamattomana sen sanoman sen jälkeen, kun Jumala oli hänet uudestaan ottanut kiinni tästä asiasta ja vienyt syvemmälle.
Mä uskon, että tänä aikana Jumala vie meitä kaikkia syvemmälle, puhdistaa tämmöisistä velttoudesta ja tämmöisistä laiminlyönneistä. Tai, no ei se nyt ole niin nökön nuukaa, on nuukaa. Jumala niin kuin tarkentaa, silloin aina kun Jumala vie meitä, haluaa siunata meitä ja haluaa ottaa meitä syvemmin käyttöönsä, niin hän puhdistaa meitä. Hän puhdistaa meitä. Ja on ihana olla Jumalan puhdistettavana ja sitä kautta myöskin Jumalan valtuuttamana. Koska Jumala haluaa valtuuttaa meitä, antaa meille auktoriteettiaseman vihollisvaltoja vastaan, mikä me tarvitaan tänä aikana. Ja Jumala haluaa puhdistaa meidän näkökyvyn niin, että me voidaan nähdä, mitä erilaisten asioiden ja ilmiöiden takana on, niin että me ei nähdä vaan inhimillisesti, vaan me voidaan nähdä Jumalan näkökulmalla, kulmalta asioita ja nähdään, mitä erilaisten ilmiöiden ja asioiden takana on, mikä siellä vaikuttaa. Voidaan nähdä ne vihollisen, sieluvihollisen juonet siellä taustalla vaikuttamassa, jolloin meidän ei tarvitse vain inhimillisellä tasolla yrittää muuttaa tätä maailmaa tai sovitella tai hoidella asioita. Vaan me voidaan ottaa auktoriteetti niihin vihollisen valtoihin, jotka hallitsevat tätä maailman aikaa, jotka yrittää viedä tätä aikaa ja elämää pois Jumalan suunnitelmista. Ja Jumala haluaa antaa meille sen, nostaa meidät siihen auktoriteettiasemaan, että me voidaan hallita viholliset, niin kuin Raamattu sanoo, hallitse vihollistesi keskellä. Halleluja, mitä Jumala haluaakaan meidän elämässä tehdä. Ja sitten tässä sanotaan vielä, Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani, ja Herra sanoi minulle, katso, minä panen sanani sinun suuhusi, katso, minä asetan sinut tänä päivänä yli kansojen ja valtakuntain. Ei mikään pieni tehtävä ollut Jeremiallakaan. Yli kansojen ja yli valtakuntain. Jumala haluaa laajentaa myöskin meidän reviiriä, meidän vaikutusaluetta, Jumalan kansan vaikutusaluetta. Ja sitten sanottiin, että repimään maasta ja hajottamaan, hävittämään ja kukistamaan, rakentamaan ja istuttamaan. Ei voida rakentaa ja istuttaa, ellei ensin revitä pois niitä istutuksia, jotka ei ole Jumalan istuttamia, jotka on tiellä siinä. Ei voida muuten rakentaa uutta, eikä voidaan istuttaa uutta. Vuosia sitten Jumala opetti meille tätä asiaa. Niin kuin Raamattu sanoi, että jokainen istutus, joka ei ole Jumalan istuttama, on juurineen revittävä pois, niin kuin tässä oli, että me repimään maasta, juurineen revittävä pois. Ei auta, jos se maanpäällinen osa siitä kasvista vaan revitään. Se kasvaa kyllä äkkiä uudestaan vaan juurineen. Vuosia sitten, kun Jumala opetti meille erilaisia asioita hänen valtakunnastansa ja palvelutyöstä, niin Jumala opetti meille myöskin suvun kirouksista asioita. Monta kertaa me joudutaan tekemään parannusta ja sanoutumaan irti myöskin ihan semmoisista sukupolvien takaa meidän elämään tulevista asioista. Ja Jumala haluaa, että me vapaudutaan niistä. Kun Jumala opetti meille tätä, niin meillä oli, on sen varmaan joskus kertonutkin, mutta kerron tässä yhteydessä kuitenkin. Meillä oli joskus joku henkilö käsittelemässä asioitansa ja hän oli vielä Jumalan valtakunnan työntekijä jostakin päin. Hän kertoi sitten asioistansa ja hänellä oli semmoinen tietynlainen heikkous, vaikka hän oli Jumalan valtakunnan työntekijä, niin semmoinen tietynlainen heikkous, joka hänen elämässänsä aina hallitsi.
hän siihen niin kuin silleen pyysi rukousta, ja sitten hänen suvussansa oli niin kuin miesten, ja tämä oli niin kuin hänen suvussansa silleen yleensä naisten ongelma, tämmöinen tietynlainen heikkous. Ja miehillä oli sitten taas semmoinen, että miehet kuoli nuorina, tuommoisina nelikymppisinä. Et siellä oli ihan tämmöistä näin. Ja sitten hän rupesi myöskin kertomaan siinä, että hänen kodissansa kummittelee. Ja sitten hän yhtäkkiä sanoi, että no en minä tullut tänne kyllä kummitusjuttuja kertomaan, mutta miten tuli nyt mainittua tämäkin asia tässä. Ja no me saatiin sitten siinä, vähän Vuokon kanssa oltiin molemmat siinä hoitokeskustelussa, ja saatiin niinku, höristettiin korviamme, että mistä tässä nyt oikein onkaan kysymys näissä asioissa ja ongelmissa. Ja sitten hän kertoi siinä lisää erilaisia asioita, ja sitten me sanottiin, että Jeesuksen nimessä sanoudu irti tuosta suvunkirouksesta, että se mikä, että siellä oli tiettyjä asioita, minkä seurauksena oli sekä sen hänen kotipaikkansa, että hänen sukuunsa oli niinku vihollinen saanut tämmöisen otteen. Ja hän sanoutui sitten irti siitä suvunkirouksesta, hän ymmärsi sen, että näinhän tämä oikein onkin, että sieltähän tämä tulee. Ja hän sanoutui irti siitä suun kirouksesta, että Jeesuksen nimessä mä sanoudun irti tästä suun kirouksesta. Ja sitten me odotettiin, että jatkaako hän niinku sitä rukoustansa siitä edelleen, ja hän ei jatkanut. Ja mä rupesin sitten itse rukoilemaan, ja mä niinku näin koko ajan siinä, että mun piti silleen hengen miekalla leikata niinku irti jotakin. Ja mun hengen miekalla tälleen aina leikkasin ja löin johonkin, ja siinä petosin siihen sanaan, että mitä korintolaiskirjassa sanotaan, että Jeesus on tullut kiroukseksi ristinpuulle niin, että hänessä murtuu kaikki kirouksen valta. Ja vedottiin vaan tähän Raamatun lupaukseen, että Jeesus on tullut kiroukseksi ristinpuulle, hänessä on murtunut kaikki kirouksien vallat, ja millään kirouksella ei ole enää mitään valtaa tässä. Ja mä vaan jatkoin niin kauan kuin täällä vaan oli, että pitää jatkaa. Ja sitten tuli semmoinen, että no nyt sai lopettaa. Ja sitten se jatko siinä rukousta. Ja sitten tämä henkilö sanoi sitten, että siinä kun hän sanoutui irti siitä suvun kirouksesta, niin hän näki, kuinka semmoinen monijuurinen suuri kasvi nousi maasta ylös juurineen. Juurineen pitää repiä pois, vaikka sitten ihan sieltä sukupolvien takaa niitä asioita, joilla me voidaan olla sidotut. Niin, että Jumalan suunnitelma ei pääse toteutumaan meidän kohdalla. Ja tämä henkilö näki sitten, että se kasvi nousi tälleen ylös, ja hän ajatteli, että pitäisikö tuolle osata jotakin tehdä, että sehän juurtuu uudestaan maahan, jos ei sille tehdä mitään. Ja sitten mä aloin rukoilla siinä, ja hän siinä koko ajan katteli sitä kasvia juurinensa, ja hän näki, että joka kerta kun niin kuin mitätöitiin sitä kirouksen valtaa ja vedottiin Jeesuksen sovitustyöhön, niin hän näki, kuinka se niin kuin semmoinen aine meni yhteen juureen siinä kasvissa, taas toiseen juureen siinä kasvissa ja taas kolmanteen juureen siinä kasvissa. Ja se juuri kuivu. Ja kun hän lopetti rukouksen, niin se kaikki juuret oli kuivuneet. Ja se ei enää pystynyt mihinkään maahan juurtumaan uudestaan. Juuret olivat kuivuneet. Ja Jumala haluaa tehdä meidän elämässä syväkyntöä. Sieltä syvältä asti me joudutaan repimään väärät istutukset pois. Meidän elämässä voi olla muitakin vääriä istutuksia. Voi olla meidän mielen alueilla tämmöistä lannistumista, tai voi olla kapinaa siellä meidän sisäisessä maailmassa. Tai voi olla anteeksi antamattomuutta siellä meidän sisäisessä maailmassa, tai
voi olla tottelemattomuutta siellä meidän sisäisessä maailmassa tai erilaisia asioita. Tai ollaan oltu yhteydessä vihollisen voimien kanssa ja tehty jotakin sitoumuksia tai tehty päätöksiä, että en koskaan kyllä kun tulin niin petetyksi tai jotakin muita tämmöisiä. Mutta se on tärkeää, että me sanoudutaan niistä irti, että me päästään vapaaksi. Koska Jumala haluaa, että nämä asiat ei hallitse meidän elämää, vaan me päästään vapauteen. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Älkää enää olko, antako itseänne orjuuteen. Jeesus on tullut tekemään tyhjäksi kaikki perkeleen teot ja Jumala haluaa vapauttaa kansansa. Parantaa ja vapauttaa kansansa. Sitten tässä sanottiin, eli sen jälkeen kun on ne juurineen revitty maasta ylös, niin sen jälkeen voidaan alkaa istuttaa uusia istutuksia. Kaikkia semmoisia uskon istutuksia ja Jumalan kuuliaisuuden istutuksia. Ja voidaan nähdä itsemme niin kuin hän meidät näkee ja voidaan nähdä hänet semmoisena kuin hän näkee. Ja voidaan rakentaa Jumalan valtakuntaa hänen haluamallansa tavalla. Jumala haluaa viedä meitä eteenpäin. Ja sitten tämän jälkeen sitten tuli tämä, mistä mä aloitin, että minulle tuli tämä Herran sana. Mitä sinä näet, Jeremia? Ja sitten Jeremia vastasi siihen, että minä näin mantelipuun oksan. Ja puhuin tästä siellä kolarissakin, mutta vielä voin sanoa senkin, että Herra sanoi hän minulle, sinä olet nähnyt oikein, sillä minä valvon sanani toteuttaakseni sen. Jumala haluaa valvoa. Ja musta se on jotenkin niin kauhean turvallista, kun Jumala valvoo, että me nähdään oikein. Jumala haluaa valvoa, että me kuullaan oikein hänen äänensä. Ja Jumala haluaa oikaista meitä, jos me ei olla ihan samassa linjassa hänen kanssa. Koska Jumala haluaa, että ne sanat, mitä me puhutaan, niin että ne tulee hänen suustansa ja hänen sydämeltänsä. Ja saako Jumala tehdä meissä tätä? Mä katsoin joskus tuolta kännykästä, että mitä sanotaan Googlesta. Katoin, että mitä tarkoittaa mantelipuu. Ja tulin ymmärtämään silloin, että mantelipuu on semmoinen kukka, joka kukkii talven kylmimpänä ajankohtana tammikuun puolivälissä. Tai tammikuussa, tammihelmikuussa. Silloin kun kaikki muu on kuollutta, kaikki muu on vielä semmoisessa tilassa ja väritöntä ja luonto on siinä tilassa, mutta mantelipuu kukkii kauniita vaaleanpunaisia tai valkoisia kukkia. Se on lupaus elämästä ja Jumala haluaa meidän eteen myöskin piirtää mantelipuun, että me nähdään jo nyt semmoista, mitä luonnollinen silmä ei vielä näe. Niin kuin Mooseksesta sanottiin, että koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, niin hän kesti. Hän meni uskossa eteenpäin, vaikka oli kaiken näköisiä vastuksia, mutta hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön. Hän näki jo sen maalin, mihin kansa on johdatettava. Niin hän meni läpi kaikkien niiden vaikeuksien. Antakoon Jumala meillekin sitä näkökykyä, että me ikään kuin nähdään se, joka on näkymätön. Ja me nähdään se mantelipuun hedelmä jo, se mitä siitä mantelipuusta syntyy, vaikka se hedelmä vasta syksyllä kypsyy. Pitkän, melkein vuoden kypsyttelyn jälkeen on monia asioita, joista Jumala haluaa näyttää meille jo etukäteen sitä, mitä tulee, että rohkaista meitä sillä, että kevät tulee, kesä tulee, hedelmä kasvaa ja me saadaan niittää satoa. Jumala haluaa, että me ei lannistuta myöskään siinä odottamisessa, vaikka se ei heti tapahdukaan. Mutta se, minkä Jumala on lupannut, niin sen hän täyttää. Mennään rohkeasti eteenpäin ja pidetään kiinni siitä, mitä Jumala meille näyttää ja
pidetään katse hänessä ja hänen mahdollisuuksissansa. Halleluja, siunausta. Amen.